Hyvää iltaa ja tervetuloa kolmoseen otteluun Pippenin ja Turun Veikkojen välillä. Mitton 19, Viktor Lindqvist, Chukwu 22, Karl Kasik. Vaihtopelaajana Chukwu 24, Tero Hartola. Daamina spelar samma veckas måndag, det vill säga genast efter midsommar i Daminas division 3. Thank you.
Veikot Joel Muokko Strasbanken, Veikot tekee nakkarista maalin ja maalin tekijä oli maalin arvaa 20-20.